ihanaa, vihdoinkin pääsee asian ytimeen. Haluaisin lämpimästi toivottaa tervetulleeksi Johannes Nefastoksen. Tervetuloa. Kiitoksia, tervehdys. Miltä nyt tuntuu olla täällä radiossa kuule puhumassa saatanasta? Yleensä satanistit on aika introvertteja ihmisiä, että kyllähän se kauhistuttavalta tuntuu. Niin, sä kerkisit hetken aikaa jännittääkin. Jännittääkö satanistit? Kyllä jännittää, kovasti. Mutta siis nyt kävikin jo heti ensimmäisessä lauseessa ilmi, että sä olet satanisti. Ja mä oon ehkä mainostanut sua saatananpalvojana, niin teinkö mä nyt virheen? Mun mielestäni sä et tehnyt mitään virhettä, että se on se perinteinen jako sellainen, että satanistit olisi jotenkin ateistisesti suhtautuvia tämmöisiä hedonistisia tyyppejä, kiinnostuneita lihallisuudesta, ja sitten saatanan palvojat olisi hyvinkin uskonnollisia tämän asian kanssa. Mutta mä oon itse yrittänyt aina liudentaa sitä eroa, koska mä koen, että jos puhutaan saatanasta, niin kuin satanismissa puhutaan, niin silloinhan kyseessä on joku henkinen entiteetti, että ei se mun mielestä voi olla ihan vaan symboli, niin kuin se esimerkiksi sitten taas saatanan kirkolle on lavein, Church of Satanille, joka usein nimenomaan tämän satanismin liitetään. Okei, siis entiteetti. Jumala tai henkiolento. Joo, eli sä uskot, siis uskot sä tähän, että tämä kristillisten ihmisten Jumala on olemassa, ja onko se vastavoima saatanalle? Mä en usko, että semmoista Jumalaa on ollenkaan olemassa. Mutta jos me uskottaisiin semmoiseen Jumalaan, niin silloin meidän pitäisi vastustaa sitä, koska sillä on hirvittävän kielteisiä piirteitä. Jos ajatellaan vaikka tätä, että tietyt ihmiset joutuu kristillisen opin mukaan ikuisiksi ajoksi helvettiin, niin sehän on jotain käsittämätöntä tyranniaa. Ei sitä voi hyväksyä. Jos ajatellaan, että tämmöinen olento päättäisi todellakin meidän kohtalosta, niin silloin parasta, korkeinta, mitä me voitaisiin tehdä, olisi nousta vastustamaan sellaista. Mm-hmm. Ja, mutta tietyllä tavalla... Hello, Finnish guys from Johannes Nefastos, the Radio City from Finland. I am Nika from the Pontianak Horde and Sindoni Van Borg from Black Metal Brazil. I am very happy with the recognition of our work from the music, and I admire like many Finnish bands in black metal, like this is Horna, this is Satanic War Master, Impale Nazarene, Beirif and others. And we band highlight more in Europe, and check out this song and play now. This is the Pontianak 3, this is the Amen Corner.
nyt tähän liittyy jotenkin mystisesti nämä lapset, tämän Anneli Auerin lapset. Niin siis voiko saatananpalvoja tehdä jotain lapsille? Tai tekeekö ne? Kyllä se pikemminkin on niin, että mitä mä oon satanisti ja saatananpalvojen kanssa puhunut, niin pikemminkin kovasti kunnioitetaan lapsia, eläimiä, heikompia. Että se viha nousee juuri sitä niin kuin Jumalaa ja järjestäytynyttä yhteiskuntaa tämmöistä niin kuin voimakkaampaa vastaan. Että se on tavallaan aika semmoinen itsetuhoinen järjestelmä. Mun mielestä hirveän kauniilla tavalla, semmoisella niin kuin marttyyri tavalla. Koska hirveän harva saatananpalvoja nyt lähtee oikeasti satuttamaan lapsia. Tai jos lähtee, niin kyllähän nyt kaikista uskonnoista löytyy niitä lastenraiskaajia. Ja se ei ole mikään saatananpalvojen trademark, pikemminkin mun mielestä päinvastoin. Niin. Nyt päästäänkin sitten siihen kohtaan, että minkälaiset ihmiset on niin sanottuja helppoja kohteita. Et mähän näen sen koko ajan, että esimerkiksi mormonit kulkee ovelta ovelle ja kysyy, että moi, alatko mormoniksi? Ja näin poispäin, ja kristinuskoa mainostetaan.